Moi, nyt ollaan matkalla. Jonnekin. Ollaan ystävykset, joita yhdistää monta asiaa. Esimerkiksi 4 kirjainta, koska mä oon Riina ja toinen on Tiina. Ja synnytkin ollaan melkein samaan aikaan. Vai mitäs luulette? Näin. Ja näin. Mä oon 3 erityisen leijona-emo. Ja toi on lätkäjätkä äiti. Joo, tässä pitäisi reissuun lähteä sinisilmäisen blondin kanssa. No onneksi sä oot vähän värikkäämpi. No moi taas, täällä ollaan matkalla. Tällä kertaa bussilla. Päästäisiköhän Dubaihin? Niin, OKL on luvannut viedä ihan kaikkialle. Pitääköhän tällä kertaa paikkaansa? Kato Googlesta. Mennäänpä tsekkaa. No niin, metrollahan pääsee joka paikkaan. Mennään nyt. Munkkivuoressa on Helsingin ensimmäisiä metroasemia. Täällä lukee Munkkivuoren metroaseman lippuhallissa palvelee nyt ostoskeskuksen Alko. No, eipä me nyt sit metrolla taida mennä. Ei. No mitähän me nyt täällä tehdään? Mitähän sanoit, että mennään vesiteitse? Töölönjärvi on järvi Helsingissä. Järvi sijaitsi nykyisen Pasilan ratapihan paikalla. No ei taieta laivallakaan mennä. No ei. Eikö se lennonnumero ala jo löytyvä? Joo, Finnair, AY. Tässä lähellä pitäisi kyllä olla. Voi elämän kevät, se on AY-liik. Niin jäi sekin lentoväli. Tää on nyt Vinnaarin bussi. No hyvä, kohta päästään reissuun. Jee! No nythän on jo lentoasema. Jee, matka jatkuu. Ja mehän oltiin Tiina ja Riina. Kuka